Laitetaan kauriinkankkua savustimeen. Täällä on molemmat kankut. Mä hommasin tämmösen savustimeen ja yllätyin tästä sisätilan koosta, niin noin menee molemmat omalle ritilelle tonne. Mä oon valmistellut ne aikaisemmin. Täällä toinen kankku on jo. Se on pelkästään ruiskusuolattu 10% suolaliuoksella ja ohjeen mukaan oli desi per kilo. Toi on 2,5 kiloa, mutta mä laitoin 3 desiä. Tuossa toisessa mä tein sen kaverin neuvojen mukaan, se oli sikaa laittanut tolleen aikaisemmin. Mä vähän muutin sitä ohjetta, mutta siinä on 3 desiä laitettu omenamehussa 10% suolalientä tonne lihan sisään. Ja sitten siinä on tommonen ihan kaupa barbecue kuivamauste, niin kaveri neuvoi, että laita se farinisukerin kanssa ja siitä tulisi karamellinen pinta siihen, mutta mä en löytänyt nopeasti kaupasta farinisokeria, niin mä laitoin tumman siirapin kanssa se ja vähän suolaa vielä siihen. Et se farinisokeri varmasti olisi ollut parempi, se olisi ollut helpompi levittää tuohon, kun sen siirapin kanssa tuosta tuli sellaista jankkia, että sitä oli hankala saada tasaisesti, mutta ihan hyvältä se nyt näyttää. Laitetaan ne pöhisemään, mä pyrin pitää pöntön lämmön. Tää on nyt neitsyt matka, katsotaan miten tää etenee, niin alle 100, ehkä 90, ja otetaan sitten pois, kun lämpötila on 65-67. Savu tulee ihan kaupa omena- ja leppälastusta, mä laitoin niitä sekaisin tonne ja lähdetään kattoo, miten nämä kankut on saatu erääksi. Nyt on viikko kaurispukkiahdin alku. Olen tällä pellolla käynyt 2 kertaa aamulla ja tässä on ihan hyvän kokoinen pukki käy haareminsa kanssa. En ole varmaan ollut siinä 2 pukkia, 4 kaurista mä oon nähnyt. Viimeksi mulla ei ollut kameraa mukana, kun ne oli tuon pyöräpaalikasan toisella puolella. On hauskoja tapauksia ollut, kun olen käynyt tiedustelemaan, niin yhden kerran yksi kaurisnarttu tuli melkein mun syliin ja sitten mä näin tapauksen, kun nuorempi pukki, niin se rupesi härkkimään vanhempaa pukkia, mutta ei tarvinnut tapella ollenkaan, kyllä se nöyrty, kun se vanhempi pukki vähän näytti, että kumpi on kumpi. Ja mä kävin ampuun viime vuonna, koitin pisimmillään 200 metriä, mutta nyt mä treenasin 300 metriä. Ja hyvin toi sauvari kyllä käy sinne. Tässä uskaltaa ampua hyvältä tuolta tuonne 300 metriä. Sitten mä oon tuosta trackeriohjelmasta kattonut, että minkälainen tuolla on tausta ja mihin uskaltaa ampua. Nyt tuli kaurit pelto. Kello on 10. Käännetäänpä kamera tonne ja katsotaan miltä ne näyttää. Tuossa nyt ei näy sitä isompaa pukkia, mikä oli silloin yhtenä aamuna. Nyt se 3. hävisi johonkin. Mä koitan hiljaa hiippailla. Tuossa on toi pyöräpaalikasa sen taakse ja koitan saada siitä kulmalta vähän parempaa kuvaa. Pitää aina liikkua silloin, kun ne syö ja ei kato muhun päin. Mä ihmettelin, että mihin ne katos, mutta siihen nuoleeko ne tuolla seinää vai mitä ne tekee. Toinen on tuolla pajupuskan takana. Molemmat pukki. Kaurita kyllä on. Me ollaan kaverin kanssa nähty yli 30 eri yksilöä. Voi olla yli 40 ja on vähän mennyt laskuissa sekaisin ja toistakymmentä pukkia. Et 3 semmoista isoa pukkia ollaan nähty ja sitten siitä vähän pienempiä on muutamia ja sitten muutama semmoinen ylivuotisia tappipäitä. Kello on kohta 3:30 ja nyt on 16.5. eli pukkijahti alkaa tänään, tai on alkanut puolelta.
Mä olin syvässä unessa, kun kello soi 3:00, niin mä mietin, että mitä helvettiä tuo kello soi. Sit mennään. Enää ei tarvitse pelkästään tiedustella ja käydään hakemaan Juha tosta. Ei ole niitä isoja pukkia näkynyt hetken aikaa, että yhdessä paikkaa oli peurat pellossa, yhdessä paikkaa oli käännetty peltoa aika paljon mustalle mullalle ja sitten yhdessä paikkaa niin karhu oli liikkunut siinä aika lähellä, että liekkö vähän reviirit muuttunut. Se on siinä. Tuli vähän kiire, kun... Joo, mä katsoin, että lähtikö se jolkottelemaan pois. Tällä kertaa sattui hyvää tuuria, että tää oli aika mielenkiintoinen tilanne. Katsottiin kiikareilla tähän peltoon, että täällä ei ole mitään ja oltiin menossa tuohon pyöräpaalien taakse, että ne kaurit on yleensä ollut aina tuolla reunalla ja oltiin kävelemässä, niin mä satuin huomaamaan tossa, että tällä pellon reunassa, missä nyt ollaan, niin täällä oli kauris ja se katteli meitä ja tuulet sattui olla niin, että se ei haistanut meitä, huomasi kyllä ja pysähdyttiin siihen ja viritettiin vähän vehkeitä ja mä tulin tosta ojaa yli ja otin sitä ampumapaikaa, että laseroin etäisyyden tällä kahlasen etäisyysmittarikiikarilla oli 150 metriä ja pari napsua otin täältä Swarovskin tornista ja osumaan ihan hyvin siellä, mihinkä mä tarkoitin täällä lavan takana ja tää oli se toinen niistä pienemmistä pukeista, mitä tuossa pellossa on käynyt. Että sitä isompaa mä en ole nyt nähnyt tässä. Että mulle tuli vähän kiire ampua, kun mä ajattelin, että se lähtee tuosta pellosta pois, mutta Juha kokeneempana tiesi, että se kulki tuulen suuntaan silleen, että koitti haistella meitä. Siinä video alussa niin tämän kauriin kankku meni sinne savustimeen ja katsotaan myöhemmin, miltä se maistuu. Se on mun ensimmäinen kerta, kun mä laitan lihaa noin. Tultiin tähän. Tässä oli eilen pieni pukki tossa pienellä pellolla. Katsotaan, onko nyt. Tuolla on kauris tuolla. Se ei näyttää vielä, mutta se on tuolla takana. Hiivitään vähän lähemmäksi. Siellä se on sama yksilö, mitä mä katsoin eilen. No joo, mitä siinä kävi? No ei mitään, siinä oli Karin eilisen päivän tiedustelu ja 6:30 oli ollut tässä pikkupukki ja naaras pellossa ja päätettiin, että 6:30 tullaan tähän katsomaan. Vähän ehkä oltiin myöhässä, mutta pellossahan nuo oli ja konttailtiin ja hiivittiin siihen johonkin noin 150 metriin varmaan. Ja siinä hetken aikaa tarkkailtiin niitä ja sitten naaras huomasi meidät ja toi pukki rupesi kattelemaan kans meitä päin, niin koitin sitten ampua, oli ihan hyvä tuki kun makultaan ja koitin tuohon lavalle laittaa ja vähän jäi lavan taakse, mutta hyvä osuma ja näkyi, että merkkas ja
Niin kuin mun säkää on, niin mettähän se aina menee sen laukauksen jälkeen. Ja no, pieni etsintä ja sieltähän se löytyi puualta kuolleena. Että tämä aamu on mennyt kyllä nyt paremmin kuin hyvin. Että. Niin, nyt korostui se, että kun on tiedustellut hyvin, niin molemmat paikat nämä, niin samat pukithan niissä kävi. Kyllä, kyllä. 5 tuntia ja alkaa olemaan tää meikäläisen maastoma valmis. Juha oma saa olla vielä vähän aikaa. Voi veljet, näyttää kyllä hyvältä. Onpahan muuten mehukasta. Kyllä muuten toimii hyvin tuo omenamehu. Tuo semmoisen jännän raikkauden täällä. On todella mehukasta täältä sisältä. Pinta on vähän kovaa, mutta sisältä on mehukasta. Aivan jäätävä hyvä. Huhhuh. Voin suositella. Maistetaan sitten Juha omastakin vähän. Kyllä toimii tämäkin. Vähän maistuu tuo savun maku paremmin kuin tossa, mitä on toi omenamehu. Molemmat on hyviä tavallaan. Kyllä jos suosittelen, että jos laitatte molemmat savustimeen, niin kannattaa tehdä kummallakin lailla koittaa tää omena kanssa. On kyllä tosi hyvän makuinen ja mä siitä jo vuolasin palat tonne sisälle maistettavaksi, niin kyllä siellä hiljaa oltiin, kun syötiin tätä. Ilmeisesti kelepasi.